Hei, se on Timppa täältä Minecraft-ihmeellisestä maailmasta. Tänään pelaillaan Antron kolmatta karttaa, todellakin kolmas kartta. Ja mitäs täällä sanotaan? Älä huijaa, Game Mode 2, pidä hauskaa. Let's go, Timppa, parkaudu forever. Huips! Vaikeeta. Hui, yes. Ja ekalla pääsin läpi. Miten tää hienoa, pääsit läpi. Juu, etsit tie ulos. Alrighty then. Lähdetään suorittaa ihmettelemään. Tää on aika helppo. Uippas ovelle ja olepas nopea. Jei, käytä päätäsi. Laita yö nukkumista varten. Pime set night. Mä osaan vaihtaa aikaa. Hetkinen, mihin korkeuksiin mä oikein äsken. No mikä juttu tää nyt on? Come on, hei! Mitä? 2 plus 3 kertaa 7 plus 3. Jaa. Pitäis niinku tietää jotain vai hä? 2 plus 3 on 5. Kai se on 5. Ja 7 plus 3 on 10, eli se on. Ja 5 kertaa 10 on 50. Kokeillaan. Kokeillaan, olemmeko oikeassa. Väärä nappula. Aina nämä pukittaa nämä ovet mulla. Aivan oikein, aivan oikein. Mahtavaa. Laita yö nukkumista varten. Mut kun ei täällä ole hei mitään tota noin sänkyi. 8 kertaa 8 on 62. 64, 64. 64, 64 puokkio 32. Mut hei, katos, kun ei siinä ollutkaan kuin yksi paikka. Mut täältä puuttuu ihan kokonaan tota noin nappula. Puuttuu sängyt ja puuttuu nappulat, niin ei tästä mihinkään pääse edes. Pistetään tästä keskeltä palasiksi ja katsotaan, että kumpi oli oikein vastaus. Hyvä! Ikein meni. Loppe, se oli aika lyhyt kartta. Toivottavasti oli hauskaa. Ota palkintosi vetämällä vipua. Vedä vipua ja katso ulos ikkunasta. Anytime now. Anytime now. No vissiin en saanut mitään palkintoa, kun meni ihan liian huonosti tää homma, että pitää tässä nyt ihan itse käydä laittamassa sitten tuo Game Mode 1 päälle ja sitten laitetaan täältä vähän Flintenstealerina, joo juurikin näin, ja sitten tota noin tosta pukkista bowlilla. Ja katella. Oli niin kova pamaus, että koko masina hajosi. Mut aivan mahtavaa ja kiitti Antro kovasti. Oli helppoa.